Valmentaja Joonas Tanska, eilen kirvelevä tappio. Miten joukkue käsitteli tämän pelin jälkeen? No joo, käytiin läpi niin kuin aina pelin jälkeen, että mitä on pelissä tapahtunut ja miten se mahdollisesti on vaikuttanut tulokseen. Sitten kuitenkin siirrettiin katseet tähän päivään aika nopeasti. Että hyvin samantyyppinen peli tulossa, niin tiedetään tavallaan mitä odottaa. Ei ole paljon aikaa märehtiä vanhoja, mutta totta kai ne käydään jossain määrin aina läpi. Positiivisia asioita kun tarkastellaan, niin ylivoima teki eilen 2 maalia. Miten kautta nämä onnistumiset tuli? No kyllähän siinä pitempi prosessi on toi. Pietaniemen Janne on sitä tuossa pitkään tehnyt ja nyt oli pieni kuivakausi tuossa ennen eilistä peliä. Tosiaan tärkeää, että saadaan niitä onnistumisia, mutta ehkä se semmoinen yhdessä ja samassa rytmissä hyökkääminen, niin se on monesti se avain. Ja niin kuin eilenkin, niin itse asiassa molemmat maalit tuli tämmöisestä tilanteesta. Joo. Eilen oli suurin yleisömäärä sitten rajoitusten purkamiseen. Hallissa oli hyvä tunnelma. Kiinnitkö itse siihen huomiota? No kyllä sen huomaa tuossa, varsinkin sitten kun vertaa tietysti tyhjillä katsomoille pelattuihin otteluihin, mutta kyllä sen vielä, että sen näytänkin tuommoisessa perjantai-illassa, niin näköjään huomaa täälläkin. Ja oli kyllä hieno olla mukana ja mä uskon, että pelaajat saa siitä aika paljon voimaa ja energiaa myös. Kyllä, fanit jakso pitää ihan loppuun asti meteliä tuossa. Pelaajia on nyt lepovuorossa ilman loukkaantumisiakin. Miten kilpailu pelipaikoista näkyy joukkueessa? No, toivon mukaan se näkyy just siinä, että pystytään heittäytymään pelille ja antaa vielä ehkä se ekstra juttu. Ja sitten toinen juttu on tietysti, että siinä on myös tämmöinen kierrätysjuttu, että energiaa tulee ulkopuolelta ja joku saa lepovuoren, niin jos se oikein käytetään hyväksi, niin se palvelee sitten koko joukkuetta sen yksilön lisäksi. Tämä tässä varmaan on taustalla. Toki niin ei me nyt vaan kierrättämisen takia tässä näitä juttuja tehdä. Että kyllä meillä on tarkoitus löytää ne iskukykyiset kokoonpanot, ketjut ja pakkiparit sitten playereita ajatellen. Kyllä. Mennään tähän tulevaan peliin. Sanoitkin, että samantapainen peli tulossa kuin tänään. Edelleen pari kohtaamista Kerho on voittanut. Miten tosiaan tänään tätä putkea saadaan jatkettua? No ehkä se, missä eilen oltiin varsinkin alkuvaiheessa peliä pikkasen vajaata, eli kamppailu ja semmoinen valmius pelata nopeasti sitä peliä viisikkona, niin se oli vähän heikohko, että siinä pitää selvä parannus tulla, koska se paine tulee olemaan ihan vastaavanlainen tänään tuolla Vaasassa. Ja pelin edetessä siellä varmasti löytyy sitten hitaampia rytmejä molemmilta puolilta, sekä hyökkäys- että puolustussuuntaan, mutta se alku on todella tärkeä, että me saadaan meidän juna jyskyttää oikeille raiteille. Ja sitten sen jälkeen niin tavallaan se kärsivällisyys ja meidän yhdessä tekeminen, niin mä uskon, että sieltä tulee se tulos sitten. Joo. Ja minkälaista peliä sportti pelaa? No kyllä se hyvin suoraviivasta on kiekollisena, mutta niin kuin sanoin, niin sitä rytmiäkin sieltä löytyy, että ei puske koko ajan ylöspäin. Mutta silloin kun tulee, niin tulee kyllä tosi vahvasti maaliin kohti niin suorissa hyökkäyksissä kuin hyökkäysolojen pelaamisessa. Mutta tavallaan siinä tulee just se, että kun me puolustetaan ne tilanteet hyvin, niin me ollaan yleensä myös aika valmiita siihen omaan kiekolliseen tilanteeseen sen jälkeen. Ja tämä palassi pitää saada tasapainoon. Joo. Kaikista peleistähän jaetaan saman verran pisteitä runkosarjan aikana, mutta rupeeko valmentajana jo tuntua siltä, että seuraavassa 9 pelissä ratkotaan sijoitus? No varmasti näin on, mutta ei sitä oikein tuossa valmennuskopissa sillä lailla. Kyllä me mennään päivä ja ottelu kerrallaan, että se on aina kuitenkin sitten se, mihin pystyy vaikuttamaan. Ja ne seuraavat tilanteet voi olla hyvin erilaisia siellä sitä seuraavassa pelissä, niin parempi kuin ei harpo liian pitkälle sitten tässä juoksussa. Toki tässä on varmasti sijoituksia paljonkin vielä ratkottavana suuntaan jos toiseen. Et siinä mielessä ihan kiimaiset viikot edessä. Kiitos Joonas ja ei muuta kuin tsemppiä peli. Kiitos.